Mikä vittu siellä vakso? Voi vitun kusipää, saatana! Me jouduttiin käymään Alkossa, koska sä joit kaikki eiliset viinat! Mitä? En tosiaan ole juonut, saatana. Ainakaan muista. Niin kai kun joit 2 pulloa kossua ja 4 koria kaljaa. Mutta vittu näin lisää koske, saatana! Tänään pidetään kunnon tupari ja vittu sä et saa niistä yhtään! Niin, ketä sä nyt sitten kutsuitkaan tänne? Pari kaveria tuolta kaupalta. Tuliko yhtään pantava näköistä misua? Ei tuu kyllä. Ei kukaan lähtenyt. Tää? Sen jälkeen kun mä kerron niille susta. Siis mitä vittua sä niille meit sanoo? Mä kerron niille totuuden. Mä sanon, että se on sen jammu, joka on raivohullu, kusipää, raiskaa ja jolla ei ole minkäänlaista omaa tuntoa. Siis mitä vittua sä tänne kusipää? Sun piti sanoa niille, että mä oon komea, rikas ja vittu hyvä paneen, saatana! Nyt tuli turpaa! Okei. Mä en hakka tänne enää ketään. Mitä vittua mun kaljat, saatana? Minä en aio osallistua ja toivon, että pitäisitte meluta sen alhaisen, koska minun tarvii vielä lukea paljon matematiikan ja fysiikan läksyjä. Niin, että sopiiko, että pidätte vähän hiukan rauhallisemman kuin se on. Kuulo saa. Luuletko, saatana, vitun paska, että mä halusin tommoista nörttipaskaa mun kämppää, hä?
Jos sä haluat olla tässä kämpässä mun kanssa, niin sulla on tasan tarkkaan kaksi vaihtoehtoa. Vittu, sä juot viinaa meidän kanssa, tai sitten lähdet vittuun tosta ikkunasta. Jumal, auta minua. Rampu, jätä se hatain nyt. Nuku. Mama. Mihinkä meni jäätiin? Sitä ihan musta päivittää. Se on ihan oikeesti ihan hyvä tyyppi. Mut se vaan hakkaa ja se on kusipää. Oletko kali? Ei kiitos. Mä en oo koskaan maistanut kali. Enkä maista. Mitä? Vierjumat on tosi siistiä. Mä aloitin kittaamisen jo viiden vuoden ja katon mitä se on mulle tehnyt. En koske kalia. Sen takia ihmiset vihaa sua, kun sä et juo kalia. Yeah! Tosta jää elämää. Tykkäisiköhän Jammu ja Kipe musta, jos mä rupeisin alkoholistiksi? Niin kuin te muut. Tuski. Kun sä oot tommonen vitu väsykkä paska. Mutta kannattaa silti yrittää. Et sä et oo huonommassa ihmiseksi voi enää tulla. No hitto sentä! Anna sitten tänne sitä kalia. Hei, hei. Koska vittu tätä porukkaa nyt rupee tulee? Kun teidän äiti lakkaa huoraamasta. Huumoria, vitsi. Vittu, tää on vitsi, kun tää nyrkki on sun perisessä pystyssä! Äijäskin sano, kun suomea ensin. Että mitä? Ei Pekkuli! Pekkuli herää! Pekkuli nousies nyt! Saa vittu. Mitä? Oikees teistä? Kato nyt sua. Kato nyt mitä sä näytät. Ui herää kumaa. Onko sä se? Ota kun mä tosta. Hyi kauheen! Kato nyt itteet, hyi! Saatana! Vittu! Ovi auki! Momo! Vittu mä kauhean kirve! Jammu, päästäkö Pekkuli vessa? Pekkulilla on vähän huono olo. Arvon vitu natari, saatana! Kuinka paljon mua vittu kiinnostaa? Vittu, jos tää jätkä olis kuollu, niin mua ei vittu kiinno tai pärkkääkään vittu hommat murto! Sotta!
satu. Ja mun piti siellä turpa. Kyllä se satti. Se siis jammu on kyllä ihan sitä raivopulla. On se silloin ihan rento, mutta se hakkaa. Se hakkaa aina ja kaikki. Mutta eihän se tykkää täällä. Kyllä te ootte oikeesti ihan rentoja kämpiksi. Mutta kaikki muut vihaa mua paitsi te. Kyllä mekin sua vihaa. No se nyt ei ainakaan osaa edes hyypätä saa. Alpo? Onko se jammuhomo jo rauhoittu? Joo joo, on se nyt, mutta äsken kun jotain niitä sun kavereita oli käymässä täällä, niin se veti niitä kaikkia turpaa. No ne lähti menee. No voi vittu. No älä huoli. Hetken päästä tänne oli tulossa jotain sen kavereita ja se hakkas nekin. No voi vittu. No missä se jammuhomo nyt on? Sammuneena sohva. No herätä se. En mä tiedä oikein. Herätä nyt, mulla on tärkeitä asioita. En mä oikein viittis. Hei, sä herätät sen nyt, tai se hakkaa sut, kun se herää. Okei, odota vähän, mä jätän tän linjan auki tähän. Hei, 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 Jammu herää! Jammu herää nyt, hei! Hei. Hei Jammu, heräs nyt ihan oikeesti. Kaverikin, ne soittelee sulle. No on tuo. Voi jumalauta! Sitä nautta sitten vaan. Ei taida. Hei, lähdenkö katsomaan tää kissa? Sä et saa edes omalta mummolta. Mä oon saanut monta kertaa. Äitiltä kans. Hiljaa. Ja kaksi. Samaan aikaan. Morjesta. No, terve. Mä oon Rantala. Teidän naapuri. Joo, terve vaan. Mä oon tosiaan Alpo ja mä oon mun kavereita. Tässä on Jammu ja tässä on Pekku ja tuolla on Kipe. Ja meillä oli tuparit tässä just, että mä oon täällä opiskelemassa ja nämä pojat on kai töissä jossain. Kuka sä oot?
Ai Rantal, teidän naapuri. No jaa, naapuri, jaa. Meillä on täällä tuparit. Oot eka vieras. Tervetuloa vaan. Jaa, teillä on tuparit vai? Hmm. No juomaan tänne sitten. Eliksiiri. Nyt vitussa mun pulloa. Mä otin huikat, mä oon Rantala, teidän naapuri. Terve. Pitun pullo nyt tänne, saatana. Ai, sata nopeasti hammaslääkäri varmaan tiistaiksi, että ei sittenkään tiistaiksi, keskiviikko sopii paljon paremmin mulla. Ai, perhepatrikin pitää perua, voi saatana. Ei sun sen kättä olisi tarvinnut paskaksi vetää. Kyllä tartti! Hei, kuka tuo? Se on yksi Ritva. Rubensista. Ja Ritu. Jaa. Käykö hoitelee? Jaa. Jahas, mitäs täältä löytyy? Oi, ole hyvä. Pistin rappua heti Pertin poskiin. Niin mitä teit? Vittu, älä kysele tyhmiä. Ei vittu jatkat, hei. Tuo satana lehmä alkoi herää. Anna sille tosta. Ai. Mä en kyllä sinne, että olis antanut huikat sinne. Ei toki teoksi. Alku menee sitten seuraavaksi Ritvan kanssa. En mä nyt viitti, kun mä säästän itteni avioliitto. Mitä vittua avioliitto? Siis sä oot pian neitsi. Nyt on sitten todella kiire, saatan. Vittu, mikä se? Hei, Alpo. Mes back. Mes nyt? En mä nyt mene. Ha! Mennyt vittu panee, saatana, hyvä mies! Mennyt panee, takka mä vittu mennä sua turpaa. Oi. Tulihan näistä tuparit vittu, vaikka ei täällä oikeastaan ketään käynytkään. Niin se naapuri Rantala kävi, mutta sä vedit sitä turpaa vai? No, juodaan sille. Ei ne ihmiset ole tärkeä. Tää on tärkeä. Näkyy teki! Oi luoja, se tuntuu hyvältä. Yeah. Se on ihan normaalia. Ihan niinku tää. Niin on. Tää on meidän juttu. Tää on meidän juttu. Tää on. Hei, tää tyttö alkaa taas heräjää. Anna sille vähän tosta. Kiitti, taas on tajukan kalo. Ja me Alpokin alkaa oppii vähän meidän juhlajätien tavoin. Näin on.